Eli mä ajan nyt kai pohjoiseen, toivottavasti. Okei, okay, no sit sä et ollut siinä. Olen ajanut hetken siis jo tätä tietä tuonne. Niin metsä alttarin ja korkan välistä ajoit. En mä ihan varmaan. Luultavasti. Okei. Okay. Voita pistää siitä yhden alempaa tänne, jos ne... Tänne, missä mun purkki on nyt. Tähän on niin nyt vasemmalle puolelle, tähän kun saisi. Ah, missä mun ase nyt. Mä tuun vissiin tätä mutkittelevaa tietä tosta kahden vitun D-standin välistä. Ihan pikkusen reunemmaksi menee tänne. Kun ei oo jalkoja, niin ei se liikuta pikkusen reunemmas. Totta. No, sä pääsit ylös. Pääsit katolla. Katolla. Noni. Tää meni nopeasti, tää oli puoli tuntia. Tiedät jatkossakin ehkä tappoa. Pystyt sä snipaat tätä zombia täältä? Täällä niinku näet sen tuon Barnilta. Ei se agronukkaan mua. Onks sulla mitään mukana? Ne tuulilasit. Onks sulla järry yhtään? No niin, sillähän niin lennät jo. Taas punaista. Toi on kiku. Eikä. Mullakin on sitä. Mullakin. Täälläkin. Ja Agrosta on korjaus sen. Mihinköhän mä tuun, kun mä myydän tätä tietä? Sä tulet näille barneille suoraan. Ai tuu vai? No niin. Joo. Te eka tee ristoisi, niin ottais barneja. Ei mitään hajuu, missä mä nyt oon. Laskeudutko tähän oikealle alas? Varoittaa taitoa. Nyt mä näen jotain taloitua. Ja kuulen hekon, joo, oon mä oikeas paikassa. Älkää säikähtäkö pyörämiesti olo viinsussa asia. Tuonko mäkin siihen kopun vai? Juu. Se bensaat kanisteri vielä mukaan ja... Kiitos. Jalat voisit antaa meille kaikille.